Numerot. Viron kieli. Numbrit. Eesti kiel. Nolla. Null. Yksi. Yks. Kaksi. Kaks. Kolme. Kolm. Neljä. Neli. Viisi. Viis. Kuusi. Kuus. Seitsemän. Seitsä. Kahdeksan. Kahdeksa. Yhdeksän. Yhdeksä. Kymmenen. Kymmä. Yksitoista. Yksteistä. Kaksitoista. Kaksteist. Kolmetoista. Kolmteist. Neljätoista. Neliteist. Viisitoista. Viisteist. Kuusitoista. Kuusteist. Seitsemäntoista. Seitseteist. Kahdeksantoista. Kahdeksateist. Yhdeksäntoista. Yhdeksäteist. Kaksikymmentä. Kaksikymmentä. Kolmekymmentä. Kolmekymmentä. Neljäkymmentä. Neljäkymmentä. Viisikymmentä. Viisikymmentä. Kuusikymmentä. Kuusikymmentä. Seitsemänkymmentä. Seitsemänkymmentä. Kahdeksankymmentä. Kahdeksankymmentä. Yhdeksänkymmentä. Yhdeksänkymmentä. Sata. Sata. Tuhat. Tuhat. Miljoona. Miljoon. Miljardi. Miljardit. Muista tilata kanavamme. Älkää unustake tellitä meie kanalit.